Hyvää iltapäivää. Tämä lounaan jälkeinen esitys aina vähän semmoinen haastava, kun verensokeri on pompannut ylös, niin sitä alkaa käydä näin. Mutta katsotaan, miten tämä päivä menee. Tässä omassa esityksessäni mä aika pitkälle keskityn tuohon niin kuin perusterveydenhuollon tasoiseen hoitoon ja erityisesti näiden sydän- ja verisuonisairauksien ehkäisyyn, enkä sitten paljon puhuttu erikoissairaanhoitotasoiseen hoitoon, jossa sitten leikataan koronareja sun muuta, eikä mulla oikeastaan sinne ole asiantuntemustakaan. Jos katsotaan, tässä tämmöinen WHO on tekemä yhteenveto siitä, että mitkä asiat vaikuttaa kaikista eniten väestön ennenaikaiseen kuolemaan ja sairastumiseen. Ja tuo on aika tutun näköinen lista varmaan kaikille terveydenhuollon henkilökunnalle. Ja siinä korkea verenpaine, tupakka ja kolesteroli, joihin mä aion nyt tässä aika paljon keskittyä. Sitten siinä on BODIMAS-indeksi, sitten ruokavaliosta poimittu erikseen hedelmät ja kasvikset, liikunnan puute, alkoholi ja sitten kaikki muut ilmansaasteista tapaturmien riskitekijöihin on paljon ihan eri kategoriassa tämän tärkeysasteen kannalta. No jos katsotaan tätä kolesteroliasiaa tässä ensimmäiseksi ja käydään lyhyesti läpi tämmöistä metaboliaa, että mistä tässä oikein on kysymys. Ja yksi näistä isoista kysymyksistä on se, että miksi tämä tyynnyttynyt rasva erityisesti nostaa veren kolesterolitasoa. Ja tässä on nyt kaavakuva tästä kolesterolikierrosta elimistössä, että maksalla on monia tehtäviä elimistössä, mutta yksi tärkeimmistä tehtävistä on tuottaa kolesterolia. Ja jos talot rakennetaan tiilistä, niin ihmisen solut on aika pitkälle rakennettu kolesterolista. Et kolesteroli on tämmöinen elimistön niin kuin perusrakennuspalikka. Ja toi maksa työntää ton kolesterolin tällaisessa blokissa ulos, jossa on kolesteroli ja triglyseriidi samassa niin kuin kombinaatiossa. Ja sitten kun tuo kolesteroli ja triglyseriidi kombinaatio erkanee solutasolla, niin tämä LDL-kolesteroli käytetään sitten solujen rakentamiseen ja hormonien raaka-aineeksi, että se on tämmöinen rakennuspalikki. Ja tämä triglyseridi käytetään sitten energiaksi, että se on tässä aika hauska kombinaatio, että jos vertaa sitä tähän talojen rakentamiseen, niin siinä on samassa palikassa niin kuin rakennustarvikkeet, että myöskin energia, joka tarvitaan sitten siihen varsinaiseen työhön. No sitten toi LDL-kolesteroli käytetään solujen rakentamiseen ja sitten sinne aina jää elimistö jotakin jätteitä, jotka ei tarvitse siihen rakennustoimintaan. Ja sitten siellä on tämä HDL-kolesteroli, joka on tämmöinen puhtaanapitolaitos. Että sen idea on se, että se poimii sen ylimääräisen kolesterolin, jota elimistö ei tarvitse, takaisin verenkiertoon ja kulettaa sen takaisin maksaan. Ja sitten se pyörii tätä rumpaa. Ja niin kauan kuin tämä on tasapainossa, että näitä rakennustarvikkeita on yhtä paljon kuin niitä tarvitaan, niin tämä puhtaanapitojärjestelmä pystyy poistamaan sen ylimääräisen kolesterolin tuolta elimistöstä, niin kaikki on hyvin. No se tyydyttynyt rasva liittyy tähän sillä tavalla, että siinä on tämmöinen porttijärjestelmä, että miten tämä LDL-kolesteroli otetaan takaisin tuonne maksaan ja tyydyttynyt rasva näyttää sulkevan tätä porttijärjestelmää. Jos on mitä enemmän meillä eli ruokavaliossa tyydyttynyt rasvaa, sen pienempi tämä maksan portti tai sen
vähemmän aktiivisia nämä reseptorit on siellä maksan pinnalla, jotka ottaa sitä kolesterolia takaisin sinne maksaan. No sitä voi sitten pohtia, että miksi tämä tyydyttynyt rasva on nimenomaan se joka sulkee tuota porttia. Yksi selitys on se, että pienet lapset ja kaikki nisäkkäiden poikaset, ne tarvitsee erityisen paljon kolesterolia silloin, kun ne on siinä kasvuvaiheessa. Että ihmisen suurin kasvuvaihe on kuitenkin siinä 1-2 ikävuoden välillä, ja sitten elimistö on varmaan kehittynyt tämän evoluution myötä niin, että silloin kun sitä kolesterolia paljon tarvitaan, niin äidinmaidossa olevat ja maidossa ylipäätänsä oleva tyydyttynyt rasva sitten nostaa sitä veren kolesterolia, jolloin sitä elimistö saa tarpeeksi. No mitä tapahtuu sitten, jos sitä kolesterolia on liikaa? Ja tämä on nyt kuva tuosta valtimon seinämästä. Se kolesteroli menee tuonne valtimon seinämään, ja siellä on sitten tämmöinen puhdistusjärjestelmä, ja imusuonet sitten ottaa tämän ylimääräisen kolesterolin sieltä ja pyörittää sitten takaisin maksaa. Ja taas niin kauan kuin tämä on tasapainossa, niin ihan hyvä. Mutta sitten jos sitä kolesterolia tulee sinne liikaa, niin täällä on tämmöinen hätävarajärjestelmä, niin että valkosolut, nämä vahtosolut alkaa syödä näitä kolesterolipalasia sitten itseensä. Erityisesti jos nuo kolesterolipalaset on jotenkin vähän muuntuneet, jos ne on hapettunut, niin sitten tämä vahtosolu ottaa ne itseensä. Ja sitten jos ne vahtosolut kasvaa ja kasvaa, niin sitten täällä koronaarisuonissa käy niin, että se alkaa se kolesteroli kertyä tuonne intiman sisäosiin. Tässä on terve verisuoni, ja sitten kun sitä alkaa sinne kertyä, niin pikkuhiljaa tuo verisuoni luumeni pienenee. Ja lopuksi käy sitten aika usein näin, että siinä on tuollainen ohut kalvoton kolesterolplakin pinnassa, ja sitten se jossakin vaiheessa saattaa revetä. Ja kun se repeää, niin sinne verisuonen sisään syntyy sitten hyytymä, ja sitten seurauksena asti sydäninfarkti tai aivohalvaus tai katkokävelytyyppinen oire tuolla alaraajoissa. Että tämä on tämä perus niin kuin biologinen mekanismi tämän kolesterolin taustalla. Ja. Okei. No sitten mennään, ja tämä on niin kuin tämmöinen yksilötason tilanne. Sitten mennään sitten väestötasolle ja vähän pohditaan, että miten sepelvaltimotautia ja aivohalvautta voitaisiin parhaiten estää väestössä. Ja tässä on tämmöinen kaavakuva, jossa tämä sininen käppyrä on riskitekijä jakauma väestössä. Se voi olla veren kolesteroli tai verenpaine, tai se voi olla myöskin sokeritasapaino. Ja sitten tämä punainen katkoviiva on kuinka yksilötason riski saada sydäntauti tai aivohalvaus lisääntyy. Mitä korkeampi tuo. Pidetäänkö pieni tauko? Tämä videoyhteys on katkennut. Anteeksi? Joo. Joo. Joo, tuo punainen katkoviiva on sitten yksilötason riski saada joku sairaus. Ja mitä suurempi tuo riskitekijätaso on, niin sen todennäköisempi tuon yksilön riski saada sairaus on. Mutta sitten jos me katsotaan, kuinka paljon tautitapauksia tulee tästä porukasta, jolla on erityisen korkea riski, niin yleensä riippuen tuosta riskitekijätason jakaumasta, mihin kohtaan tuo raja laitetaan, niin se on ehkä noin 25%. Eli siis niistä sepelvaltimotautipotilasta, jotka saa sydäninfarktin tai aivohalvauksen, niin
niin niistä noin 25% tulee tästä erittäin korkeasta riskiryhmästä. Ja suurin osa tautitapauksista tulee tästä ryhmästä, jolla on vain vähän koonnut riski. Ja mistä tämä johtuu? Se johtuu tietysti siitä, että niitä, joilla on vähän koonnut riski, niin niitä on kaikista eniten väestössä. Vaikka niillä on vähän pienempi riski saada se tauti, niin lukumääräisesti siitä tulee enemmän. Siitä on sitten seurauksena kaksi asiaa, että tämän korkeariskiporukka verenpainetasolla joku tai kolesterolitasolla joku tai diabetes, glukoositaso joku, terveydenhuoltojärjestelmä pystyy sitä kohtuullisen hyvin hoitamaan, erityisesti niin kuin perusterveydenhuolto, ja tämä on varmaan yksi teidän jokapäiväinen leipälaji siellä terveydenhuollon piirissä. Mutta jos me halutaan vaikuttaa siihen koko väestön kuolleisuuteen tai sairastavuuteen, niin meidän on pakko puuttua myöskin tähän keskimääräiseen riskiin. Ja siitä on sitten seurauksena se, että tuota keskimääräistä riskiä sitten terveydenhuoltojärjestelmä ei yksin pysty hyvin handlaamaan. Et sitten puhutaan niin kuin ravitsemuspolitiikasta ja tupakkapolitiikasta ja maatalouspolitiikasta ja niin edelleen. Semmoisista asioista, jotka vaikuttavat niin kuin keskimäärin koko väestöön. Tämä olisikin ollut helppo tämä tilanne, jos ne tautitapaukset tulisi vain tästä korkeamman riskin ryhmästä. No yksi tämmöinen perusidea nyt sitten tämän jos puhutaan tästä korkean riskin hallinnasta, niin yksi tällainen perusidea on siinä, että pitäisi arvioida sen potilaan kokonaisriski. Ei pelkästään katsoa, että onko sillä korkea verenpaine, korkea kolesteroli, tupakoise, onko sillä diabeettista ja niin edelleen, vaan pitäisi katsoa se kokonaisriski ja sitten sen perusteella tehdä näitä hoitotoimenpiteitä. Ja tämän helpottamiseksi me on tehty tällainen nimetty FinRiski-laskuriksi, joka on tehty sillä tavalla, että vuonna 1982, 1987 ja 1992 näihin isoihin väestötutkimukseen osallistuneita ihmisiä on seurattu sitten 10 vuotta, ketkä sairastuu, ketkä kuolee ja ketkä pysyy terveenä. Ja tässä on katsottu akuutti sepelvaltimotautitapahtuma tai aivohalvaus semmoisena endpointtina. Ja ensimmäinen kohtaus, ja tämä on 30-64-vuotiaille laskettu riski, tai se aineisto on siitä, joka on varmaan aika hyvin täsmään nyt teidän potilasaineiston ikään noin keskimäärin. Ja tuossa aineistossa on yhteensä ollut noin 8000 miestä ja 9000 naista, ja tuossa näkyy sitten noin infarktien määrät. Ja tästä on sitten laskettu näille eri riskitekijöille, että kuka sairastaa, kuka ei. Ja tässä on sitten noi riskisuhteet laskettuna aina yhtä yksikköä kohti. Niin kuin esimerkiksi toi systolinen verenpaine, se on 1,017, niin se tarkoittaa, että se riski saada sydäninfarkti tai aivohalvaus yhtä elohopea millimetriä kohti nousee noin paljon. Et siinä mielessä nuo luvut ei sinänsä ole vertailukelpoisia. Tupakointi 1,87 tarkoittaa sitä, että tupako ei tupakoi. Näistä sitten on tehty tällainen periaatteessa aika yksinkertainen matemaattinen malli. Tämä sanotaan logistiseksi regressiomalliksi, ja se yksinkertaisesti laskee niin kuin mikä sun riski on iän mukaan, tupakoinnin mukaan, kolesterolin mukaan, verenpaineen mukaan, HDL mukaan, jos sulla on diabetes tai ei, tai vanhemmilla on sydäninfarkti tai ei. Ja siitä saadaan sitten tämmöinen kokonaisriski sairastua. Että jos ne, jotka, onko kukaan käyttänyt tätä FinRiski-laskuria työssään, ei ole käyttänyt. No tässä on sitten tuolla mallilla laskettu 50-vuotiaan
miehen riski saada sydäninfarkti. Ja tämä on sepelvaltimotauti. Ja nähdään, että jos sulla ei ole yhtään riskitekijää, ja tässä riskitekijä on joko tupakoi verenpaine 160 tai kolesteroli yli 7, niin sulla on noin prosentin riski saada sydäninfarkti tai aivohalvaus haluaa seuraavan 10 vuoden aikana. Jos sulla on yksi riskitekijä, verenpaine, kolesteroli tai tupakointi, niin sulla on noin 2% riski saada tauti seuraavan 10 vuoden aikana. Noin kaksinkertainen. Ja jos olet onnistunut saamaan 3 riskitekijää, verenpaine, kolesteroli, tupakointi, niin tuo riskisuhde vaihtelee tuolta 4-6, eli taas se niin melkein kaksinkertaistuu tuo riski. Jos sulla on noin 4 riskitekijää, niin sitten se riski on tuolla 10% hujakoilla. Jos sä oot oikein onnekas, että on onnistunut keräämään kaikki nuo riskitekijät, niin toi todennäköisyys saada sydäninfarkti tai aivohalvaus, sydäninfarkti on 16%. Että ilman riskitekijöitä 1% ja kaikilla riskitekijöillä 16%. Tämä kuvaa sitä, että näiden riskitekijöiden merkitys on aika keskeinen. Ja tässä on vastaava kuva sitten naisilla. Naisilla nuo riskisuhteet sinänsä, tai riskitekijöiden merkitys on suurin piirtein samanlainen kuin miehillä, mutta naiset saa sydäntaudit yleensä noin 10 vuotta myöhemmin kuin miehet. Et sen takia tuossa tuo naisten korkein riski on 6%, kun miehillä se 16% tässä keski-ikäisessä väestössä. Kun mennään vanhempaan väestöön, niin sitten se ero tasoittuu. No sitten on erilaisia näitä riskitekijöitä on tehty, riskifunktioita on tehty myöskin maailmalla. Ja jos käytätte tämmöistä eurooppalaista score-hommaa tai amerikkalaista framing-hommaa, niin noi vertailukerpoiset riskit ei ole ihan samanlaisia. Se johtuu siitä, että esimerkiksi tuossa eurooppalaisessa score-hommassa siinä on ennustettu pelkästään kuolleisuutta. Kun FinRiskissä on kuolleisuus ja sairastavuus, niin tietysti se absoluuttinen taso on suurin piirtein, tai on samaa. Ja sitten tuossa Framinghamin tutkimuksessa taas otettiin paljon helpommin sepelvaltimotautia, tai diagnosoitiin paljon helpommin sepelvaltimotautia kuin tässä FinRiski-hommassa, sen takia siellä on sitten tuo absoluuttinen riski korkeampi. Että jos noit vertaa, niin tuo FinRiski-funktio on 10%, vastaa tuon score-funktio 5% ja amerikkalaisten 20%. Että jos luette tätä kirjallisuutta ja katsotte, että millä riskillä mitäkin hoidetaan, niin on tärkeää huomata, että ne riskirajat on erilaisia johtuen siitä taudin erilaisesta määrittelystä. No tuossa on itse asiassa tuo sama ilmiö sitten laitettu iän mukaan, en mene siihen sen tarkemmin. No sitten täällä on joitakin rajoituksia tämän kokonaisriskin arvioinnissa. Se ei sovellu yli 75-vuotiaille. Että näyttäisi siltä, että nämä riskitekijät sinänsä näyttää toimivan, jos muuten on suurin piirtein terve, ehkä tuonne 80 ikävuoteen asti. Mutta riskitekijöiden tämmöinen suhteellinen merkitys pienenee iän karttuessa, että se on kaikista voimakkaammin siellä 30, 40, 50 vuoden iässä ja sen jälkeen sitten se vähenee. No sitten se soveltuu kohtuullisen huonosti myöskin 30-vuotiaalle, että 30-vuotiaan riski saada sydäntauti seuraavan 10 vuoden aikana, ennen kuin täyttää 40, on erittäin matala ja sitä on sitten vaikea niin kuin potilaalle hahmottaa, että mikä merkitys sillä on. Niin yksi tapa sitten hahmottaa sitä asiaa, että panee sen 30-vuotiaan iän 60-vuotiaaksi ja voi sanoa, että jos jatkat näillä riskitekijöillä, niin 60-vuotiaana sun riski on tämä. Ja sitten tämä soveltuu tämmöiseen primääripreventioon, että jos sulla on ollut sydäninfarkti tai aivohalvaus, niin sitten tämä funktio ei kovin hyvin toimi.
No tässä on siis tämä laskuri tuolla nettisivulla. Jos haette Finriskin laskurin, niin saatte sieltä tällaisen kuvan ja siihen voi sitten laittaa nämä arvot, sukupuoli, mies, nainen, ikä, tupakointi, kolesteroli, HDL-kolesteroli, systolinen verenpaine, sairastaako diabeettista ja onko perherasitusta, että onko joku jompikumpi vanhemmista saanut sydäninfarktin kohtuullisen nuorella iällä. Ja sitten se antaa riskin sairastua sydäninfarktiin tai aivohalvaukseen seuraavan 10 vuoden aikana tai jompaan kumpaan näistä. Et ne riskisuhteet on pikkasen erilaisia sydäninfarktin ja aivohalvauksen suhteen, sen takia on laitettu erikseen. Sitten siinä on myöskin kohta tuo vihreä palkki, joka kuvaa sitä, että mikä se riski olisi, jos ei olisi yhtään riskitekijää. Toisena ei tupako, ei kolesteroli alle 5, verenpaine normaali, ei diabeettista, ei sukurasitusta ja niin edelleen. Ja sitten tuo sininen palkki on sellainen, joka kuvaa sen samaa sukupuolta ja sen ikäisen henkilön keskimääräistä riskiä suomalaisella riskitekijätasolla. Että se olisi niin kuin tämmöinen keskiverto, tuon ikäinen mies tai nainen. Ja tätä voi käyttää nyt sitten hyväksi myöskin niin, että tuota, jos tuolta klikkaa, sitten jos on tupakoi ja klikkaa tuolta ei tupakoi, niin riski putoaa yleensä noin puoleen. Sitten jos kolesteroli hoidetaan, mitä sitten tapahtuu? Jos verenpaine hoidetaan, niin mitä sitten tapahtuu? Ja tämä, jos Suomen lääkärilehdessä tämä on julkaistu, tämä perusidea, että jos joku on kiinnostunut noista yksityiskohdista. No sitten jos mennään tuon kolesterolin hoitoasioihin, niin väestötasolla tuota 5 kokonaiskolesterolissa ja 3 LDL-kolesterolissa pidetään tämmöisenä kohtuullisen hyvänä, että kolesteroli pitäisi pääsääntöisesti olla alle 5. Kuitenkaan siinä ei ole mitään sellaista niin kuin absoluuttista normaalia rajaa, että toi riski saada sydäninfarkti alkaa hyvin matalalta kolesterolitasolta, mutta tuossa 5-6 pintaan se niin kuin nousee jyrkemmin. No sitten jos ketkä on erityisen suuressa riskissä saada sepelvaltimotauti tai muu ateroskleroottinen valtimosairaus, niin tällaisille henkilöille toi LDL-kolesteroliarvo pitäisi saada sen 1,8, kun se normaaliväestössä on siis suositus alle 3. Ja tällaisia erittäin suuressa riskissä olevia henkilöitä on sellaiset, joilla on ollut sepelvaltimotauti tai muu ateroskleroottinen valtimosairaus, tyypin 1 tai tyypin 2 diabetes, johon liittyy kohdeelinvaurioita tai muita riskitekijöitä. Vaikea krooninen munuaisten vajaatoiminta. Ja sitten oireemittomat henkilöt, joilla ei ole mitään sairautta, mutta toi Finriski-laskurilla laskettu riski on yli 15%. Niin silloin tuota kolesterolia pitäisi saada alaspäin. No sitten se seuraava, jos tämä oli erityisen suuri riski, tässä on suuren riskin potilaiden kohdalla tavoitteena on, että tuo LDL-kolesteroli olisi alle 2,5. Ja tähän ryhmään kuuluu muut diabeetikot kuin edellä mainitut, eli sellaiset diabeetikot, joilla ei ole vielä elinvaurioita ja vaikeasta munuaisen vajatoiminnasta sairastavat. Tai jos tuo Finriskin laskurin antama riski sairastua on siinä 10 ja 15 välillä. Ja tämä on ehkä suurin blokki niin kuin potilaista, koska tähän kuuluu huomattava määrä sitten väestöstä. Että sitten käytännössä se hoito kannattaa aloittaa niin kuin statineilla, että ne on itse asiassa aika turvallisia
turvallisia lääkkeitä ja siitä on lukuisesti erilaisia trialeita. Sitten statineissa on erilaisia vaihtoehtoja. Ja ehkä suurin riesa siinä hoidossa on erilaiset lihaskivut tai jotkut vakavammatkin lihasvauriot. Että jos yksi statiini ei sovi, niin sitten voi hakea sitä muuta valmistetta. Mutta en mennyt sitten yksityiskohtaisesti siihen statiinihoitoon. Tästä on itse asiassa erittäin hyvä käypähoitosuositus olemassa, jos on sitten yksityiskohtaisesti katsottu myöskin tämän lääkehoidon toteutus. No sitten jos katsotaan verenpaineasiaa, suomalaista aikuisväestöllä noin 2 miljoonalla on koonnut verenpaine, siis verenpaine oli 140/90. Ja sitten kohonneen verenpaineen haittojen tehokas ehkäisy edellyttää vaikuttavia toimenpiteitä erityisesti koko väestön natriumin saannin vähentämiseksi. Että yksi keskeinen asia, joka näyttää vaikuttavan verenpaineeseen, on tämä suolansaanti. Että tämä on nyt, jos ajattelee sitä väestöstrategiaa, niin tässä se keskeinen idea on siis se, että pitäisi keskimäärin saada vähennettyä. Mutta myöskin verenpainepotilailla tämä suolan käyttöön kannattaa kiinnittää huomiota. Kaksi muuta asiaa on sitten liiallinen alkoholin käyttö ja ylipaino, vähäinen liikunta, jolla voi myöskin vaikuttaa tähän verenpainetasoon. No yksi iso riesa on se, että noin 1 miljoona suomalaista käyttää verenpainetta lentävää lääkettä, mutta vain 40% on hoitotasolla. Et meillä on liian paljon potilaita, jotka syö niitä lääkkeitä, mutta ne ei ole niin kuin tehokkaassa hoidossa. Ja voisi sanoa, että tämä on vähän tietysti ehkä niin kuin tuhlaustakin, ettei saada sitä verenpainetta hoitotasolle. Ja sitten tuo perus tämän hetken lääkesuositus on se, että se on ACE-estäjä tai ATR-salpaaja. Että niistä jompikumpi, että niitä ei saa käyttää yhdessä. Ja sitten sen lisäksi siihen sitten kalsiumkanavan salpaaja tai diureetti. Ja aika usein, jos halutaan päästä tuonne hoitotasolle, niin yhdellä lääkkeellä aika harva pärjää. Että 2-3 lääkkeen kombinaatiot on se, jolla sitten päästään hoitotasolle. Ja mieluummin kannattaa tehdä niin, että ei kannata sitä samaa lääkettä annosta suurentaa älyttömän isoksi, vaan antaa sen olla kohtuullista ja kombinoi sitten siihen toisen, koska näiden verenpaineen säätelyyn, nämä lääkkeet vaikuttaa eri kohtiin siellä verenpaineen säätelyssä. Jos lisätään sitä samaa lääkettä annostavaa, niin sitten helposti käy niin, että siihen lääkkeeseen liittyvät sivuvaikutukset lisääntyy helpommin kuin kahden kombinaatiolla. No beta-salpaajat on ollut vuosikymmenet yksi tällainen peruslääke, jota suositeltiin silloin, kun mä olin lääkärikoulussa, niin yhdeksi perusverenpainehoitolääkkeeksi. Ja tämän hetken suositus on se, että jos se pitäisi olla peruslääkkeenä vain, jos on joitakin muita indikaatioita, että on sepelvaltimotautia tai jotain muuta, että se ei kuulu ikään kuin tähän perusarsenaaliin. No sitten nuo lääkehoitorajat, ne on myöskin vuosien mittaan muuttuneet ja sitten siihen vaikuttaa myöskin Kelan korvaukset, että millä korvataan erikoiskorvattava lääke ja milloin peruskorvattava. Mutta tässä on niin kuin aika pitkälle pelkästään niin kuin lääketieteelliseen tietoon pohjautuva suositus. Ja lääkitystä pitäisi harkita, jos tällaisella elintapaohjauksella ei päästä tuonne alle 140 ja kautta 90 arvoihin. Silloin kun se on mitattu vastaanotolla. No kotona mitatut arvot on yleensä paljon matalampia kuin vastaanotolla mitatut arvot, että noi kotiarvojen rajat on 135/85. Ja kaikkia näitä mittauksia ja lääkehoitoa pitäisi toistaa sitten riittävän monta kertaa, että nähdään se perustaso, eikä se, että se vaan sattuu olemaan korkealla tai matalalla.
tai sitten jos käytetään tuota pitkäaikaisrekisteröintiä, niin siinä tuo 135-85 on kanssa niin kuin hoidon aloittamisen pohdinnan raja. Ehkä noista mittauksista voisi vielä sanoa sen, että näyttäisi siltä, että tämä kotona mitattu verenpainetaso, varsinkin jos tehdään se suositusten mukaan, että sitä mitataan noin viikko aamuin illoin tai jollakin sapluunalla, silloin käypähoitosuosituksessa on tällainen sapluuna, niin se näyttäisi ennustavan paremmin sydän- ja verisuonisairauksien ilmaantuvuutta kuin se mittaus, joka tehdään sitten vastaanotolla. Että varmaan se kombinaatio on niin kuin hyvä silloin, kun se on mahdollista. Ja siinä ehkä eniten vaikuttaa tämä niin sanottu valkotakkihypertrofia, eli että potilaat jännittää sitä lääkärin tai hoitajan mittausta ja se tilapäisesti silloin nousee korkeammalle. Siinä on myöskin toinen kombinaatio, että se on vastaanotolla matala, mutta kotona korkea, joka on tietysti kohtuullisen vaarallinen kombinaatio niin, että ne ei sitten, tällaiset potilaat ei sitten ajaudu kovin helposti hoidettavaksi, jos ei niitä kotimittauksia ole mahdollista tehdä. No sitten nuo hoidon tavoitteet, alle 140-90 pitäisi päästä ja kotimittauksilla 135-85. Ja sitten jos on hyvin iäkäs potilas, niin yli 80, niin 150-90 on tuo raja, että aika monilla vanhoilla ihmisillä sitten tuo verenpaineen säätely on sen vertaan heikkoa, että jos sitä kovin paljon sitten alennetaan, niin sitten kun nousee äkkiä pystyy tai lähtee kävelemään, niin sitten ne paineet ei riitäkään rupea huippaamaan. Ja sitten toi, jos sulla on diabetes, niin silloin nuo hoitosuositukset on vähän matalampia, koska siihen diabetekseen sinänsä liittyy oma riski. No, tämä oli oikeastaan tämä niinku tämmönen, niinku siihen ryhmään perusterveydenhuoltoon liittyvä asia. Katsotaan nyt sitten vähän näitä väestötason asioita, että miten Suomessa keskimäärin on tässä asiassa käynyt ja vähän pohditaan myöskin, että minkä tyyppiset asiat siihen on vaikuttanut. Ja tässä on nyt veren kolesterolitason muutos vuodesta 1982 vuoteen 2012 ja tässä on 25-64-vuotiaat miehet. Nähdään, että tuo verenpainetaso on tullut aika mukavasti alaspäin aina tuonne vuoteen 2007 jälkeen. Ja sen jälkeen siinä on tapahtunut tuommoinen hienoinen veren kolesterolitason nousu. Tämä on miesten kuva ja naisilla hyvin samanlainen kolesterolin keskiarvon lasku. Mutta viimeisen 5 vuoden aikana 2007-2012 siinä on tapahtunut selvä nousu ja tämä on vähän voimakkaampi naisilla kuin miehillä. No mikä noita laskuja ja nousuja sitten selittää? Tässä on nyt ruoka-ainetasolla katsottu, että mitä suomalaiset syö. Nämä on tehty sillä tavalla, että 2 päivän ajalta on haastateltu ihmisiä, että mitä ne on syönyt, ja meillä on sellainen FINEL-tietokanta, jossa on sitten kirjattu kaikki, että jos olet syönyt yhden ruisleivän, niin sieltä voidaan laskea sitten kaikki ravintoainesaannit, että mitä se ihminen on sitten oikeasti syönyt. Ja tuossa tuo kaikista tärkein asia on sitten tämä tyydyttyneen rasvan osuus, joka tuolla 82 oli noin 20% energiansaannista. Se on laskenut aina vuoteen tuonne 2007 asti ja sitten siinä on tapahtunut hienoinen nousu. Matalimmillaan tämä oli noin 12% energiansaannista, kun tuo suositus on alle 10. Ja mieluiten se saisi olla aika reilustikin alle sen 10. Että tässä on tapahtunut tämmöinen kovien rasvojen väheneminen, joka on nyt sitten viime aikoina
kääntynyt nousuun. Meillä on seuraava mittaus on 2017, että sitten on mielenkiintoista nähdä, mihinkä suuntaan tämä kehittyy. Ja tässä on tämä naisten kuva, josta näkyy myöskin tämä viimeisen 5 vuoden aikana tapahtunut hienoinen nousu, joka on pikkasen voimakkaampi kuin miehillä. No tässä on katsottu sitten, että kuinka paljon tämä ruokavalion muutos selittää tuosta kolesterolitason laskusta. Ja ruokavaliossa on huomioitu ainoastaan niin kuin tyydyttynyt rasva ja nämä monityydyttämättömät rasvat ja dietäärinen kolesterolit. Muita siinä ei tässä mallissa ole pystytty. Ja tuossa on tuo kolesterolitason lasku, joka on mitattu verestä. Se on käynyt näin. Ja tämä punainen kuvaa sitä, että kuinka paljon tuo rasvojen laadun muutos on vaikuttanut siihen. Ja suurimman osan tuosta kolesterolitason laskusta selittää näiden rasvojen laadun muutos. Ja myöskin tästä viimeaikaisesta noususta tuo rasvojen laadun muutos selittää osan tai itse asiassa lähes kokonaan. Ja tämä sininen viiva, että kuinka paljon statiinien syönnin aloittaminen selittää tästä kolesterolitason laskusta. Ja näet, että vaikka tuo statiinilääkitystä saa tällä hetkellä noin 15% keski-ikäisistä ihmisistä, niin niiden merkitys tähän kokonaiskolesterolille on kuitenkin aika pieni. Että Suomessa tämä kolesterolitason laskun selittää pääsääntöisesti aika radikaalisti, kun muuttunut ruokavalio vuosikymmenen aikana. No sitten me on sitten pohdittu tätä viimeaikaista kolesterolitason nousua ja miten sitten niin kuin käyttäytymistasolla, mitkä asiat siihen vaikuttaa. Ja tässä näkyy 2007-2012 ja näette, että voin käyttö on lisääntynyt. Voi kasviöljylevitteiden käyttö on lisääntynyt ja sitten on, että margariinien käyttö on vähentynyt. Ja tämä kyllä liittyy tähän Suomessa käytyyn karpaus ynnä muuhun keskusteluun, että selvästi osa väestöstä on napannut nämä ideat. Se karppausasia sinänsä, jos katsoo sitä Atkinsonin dieettiasiaa, joka on alun perin kehitetty siis laihtumiseen, jossa idea on se, että hiilihydraatit vedetään erittäin matalalle, jolloin se elimistö menee lähes niin kuin paastoamista kuvaavaan tilaan. Ja semmoisella dietillä laihtuu yleensä nopeammin kuin muulla dietillä. Se pulma on se, että sitten ne vuoden kohdalla ne seurantatiedot on suurin piirtein samanlaisia. No se, mikä tähän suomalaisessa keskustelussa tähän sotkeutuu, on siis se, että kun alkuperin sitä Atkinsin kehitystä diettiä, niin sanoi, että ne hiilihydraatit pitäisi korvata nimenomaan juoksevilla kasviöljyillä ja lähinnä juoksevilla kasviöljyillä. Niin suomalaisessa keskustelussa meni siihen, että ne hiilihydraatit korvataan siis kovilla rasvoilla, voilla, kermalla, juustolla ja niin edelleen, joka heijastuu nyt sitten tässä käyttäytymistason muutoksessa. No tässä on ruoan valmistuksessa käytetty rasva ja siinä näkyy tämä sama ilmiö, että voi kasviöljyseos ja voi on nostanut suosiotaan ja sitten muut on tuolla vähentynyt. Toinen sanoi, kun on pohdittu sitä, että miten mikä tämän kolesterolitason nousun ja laskun taustalla on, niin aika pitkälle se voidaan selittää tällä rasva-asialla. Jossakin määrin myöskin siis vuosikymmenen aikana kasvisten hedelmien marjojen lisääntyvällä käytöllä. Et nyt on aika mielenkiintoista nähdä sitten 17, että oliko tämä tämmöinen menevä muoti-ilmiö vai jääkö se niin kuin pysyväksi ilmiöksi. No mistä tässä on sitten top 10 lista tyydyttyneestä rasvasta? Miehet, naiset, nuoret miehet, iäkkäämmät ja niin edelleen. Niin tuolla näkyy, että
nuorilla miehillä juusto, pizza, voi levitteet, makkara, siinä on niin kuin tämä kärki. Ja sitten miehillä taas vanhemmilla miehillä voi juusto, makkara ja niin edelleen. Ja sitten nuorilla naisilla juusto, suklaa, voi ja voi levitteet. Mä pikkasen hätkähdin tästä suklaa-asiasta, että mä en tiedä, että naiset tykkää suklaasta, mutta että se on näin suosittu. No tuon suklaan osalta voi sanoa sen verran, että se tyydyttynyt rasva, joka siinä on aika pitkällä tämmöistä steariinihappoa, joka on kohtuullisen neutraali sitten kolesterolitason nousun kannalta, että se ei nyt näytä niin pahalta kuin mikä tuossa näyttää. Ja sitten vanhemmilla naisilla silloin juusto voi, siellä sitten pullat ja munkit ja kakut tulee mukaan. Jos katsotaan verenpainetta, se on mennyt myöskin kauniisti alaspäin 82 lähtien ja itse asiassa edellisellä vuosikymmenellä jo. Ja systolinen verenpaine naisilla on mennyt alaspäin. Diastolinen verenpaine on mennyt alaspäin aina tuonne vuoteen 2007 saakka. Mutta nyt siinä näyttäisi olevan tuommoinen hienoinen nousu. Ja tässä vastaava kuva sitten naisilta. Tässä on sitten suolan saanti vuodesta 1977-2007 asti. Ja suolan saanti on vähentynyt miehillä tuolta 15 grammasta tuonne 10 grammaan ja naisilla noin 10 grammasta tuonne 8 grammaan, kun se suositus on alle 5. Nyt tässä on tapahtunut selvä niin kuin myönteinen kehitys, joka on osaltaan taustalla tässä verenpaineen laskussa tehostuneen hoidon lisäksi. Että siinä on verenpainetaudin tehostuneella hoidolla myöskin keskeinen merkitys. Ja ehkä tämä rasvalaadun muuttaminen ja kasvisten elämien lisätynyt käyttöä voi olla myöskin siellä taustalla. No, tämä oli vuoteen 2007, ja sitten katsotaan 2007-2012 väliä, niin suolan käytössä on tapahtunut hienoinen nousu, tai tuo lasku ainakin pysähtynyt. Ja tämä voi nyt selittää sen, että miksi tuo diastolinen verenpaine on sen lasku ainakin pysähtynyt, mahdollisesti kääntynyt nousu. Ja taas jos katsoo sitten niin kuin väestössä, mikä tämä viestintä on ollut tämän suolan osalta, niin kyllähän meillä on tämmöinen suolahype menossa, että meillä on erilaista suolaa, joka on nepalilaista suolaa ja merisuolaa ja vaikka mitä suolaa. Ja 70-luvulla näki aika usein sitä, että ravintoloissa oli niin kuin voita ja sitten siellä oli ripoteltu suolaa päälle. Sitten se hävisi kokonaan. Mutta nyt jos te menette näihin joihinkin ravintoloihin, niin silloin on tämä sama ilmiö, että silloin on niinku voita ja siinä on sitten suolaa päällä. Tämä on nyt sitten sellainen niinku teollisuuteen myöskin liittyvä asia, että noin 80% meidän suolan saannista tulee teollisesti valmistetuista elintarvikkeista. Tai vain 20% on se, mitä ihmiset lisää itse suolaa, jota ne voi kontrolloida. Ja tässä ihan keskeinen asia on se, että mitä tuo teollisuus tekee sen suolan käytön osalta. Ja tuo aika voimakas suolan käytön lasku sitten tuolta 70-luvulta asti on aika pitkälle myöskin teollisuuden ansiota. Toisinaan ne on pikkuhiljaa vähentänyt systemaattisesti suolan käyttöä. Jos tuon suolan käytön vähentämisen tekee erittäin nopeasti, niin ihmiset kokee sen erittäin innoittavaksi. Ja teollisuus ei tietysti halua mennä siihen, että niiltä menisi niin kuin business pois sen takia, että se ruoka ei maistu enää miellyttävältä. Mutta jos sitä alentaa pikkuhiljaa, niin ihmiset ei sitä huomaa. No, tässä on yksi meidän nyt näitä perinteisiä riesoja. Body mass indeksi mennyt ylöspäin
aina tuolta 72 lähtien miehiltä. Jos katsoo tätä viimeistä 5 vuotta, niin mä tuun siihen kohta uudestaan, mutta jos nuo kaikki viivat panee yhteen, niin näyttäisi siltä, että painoindeksin nousu olisi nyt pysähtynyt aikuisilla, mutta ei lapsilla. Että meidän lapset edelleen näyttää lihovan. Ja tässä on naiset keskimäärin laihtui tuolla 70-luvulla, mutta sen jälkeen lihominen on ollut aika tasasta, lukuottamatta tätä viimeistä 5 vuotta, jolloin tuo paino ei ole enää noussut. Ja tässä on vyötärö-ympärysmitta, joka puhuu vähän samaa kieltä, että se vyötärön ympärysmitta nousi aina tuonne 2007 asti, mutta on nyt sitten nousu on pysähtynyt tai kääntynyt hienoiseen laskuun. Ja sama ilmiö naisilla, tuo lasku ehkä vähän voimakkaampi. Ja tuossa nyt numeerisesti noita Podimas-indeksiä, ja näette, että vuonna 2007-2012 välillä ei ole enää tilastollisesti merkitsevää nousua tuossa Podimas-indeksissä. Tämä on tietysti väestön kannalta erityisen merkittävä asia, vielä kun ne lapset saisi jotenkin, että niiden lihominen saataisiin myöskin pysähtymään. Tämähän näkyy nyt sitten kakkostyypin diabeteksessa sillä tavalla, että se on lisääntynyt vuosikymmenen mittaan aika tasaisesti, mutta nyt viimeiset Kelalta saadut lääkekorvaustiedot viittaisi siihen, että uusien kakkostyypin diabetestapausten määrä olisi laskussa, joka sopisi ihan hyvin yhteen tämän kanssa, että jos tämä lihominen pysähtyy, niin voisi käydä. Mutta siinäkin vähän tarvitaan muutama vuosi lisää seurantaa, että onko se totta vai tarua. No, tämä on meille kaikille keski-ikäisille ja vähän nuoremmillekin tuttu riesa, että tässä on Podimas-indeksin nousu iän mukaan 25 tuonne 70. Ja naiset lihoo keskimäärin 13 kiloa tuona aikana ja miehet keskimäärin 10 kiloa. Että on, niin kun, jos tästä lihavuudesta laihduttamisesta puhutaan, niin yksi semmoinen perusviesti voisi olla, että pitäisi koko elinikänsä ajan seurata sitä painoa eikä laskea, antaa sen nousta. Että se laihduttaminen on sitten paljon tuskallisempaa kuin jos pystytään tuo lihominen estämään. No, tupakointi on Suomessa mennyt hienosti alaspäin sekä miehillä. Naisilla se lisääntyi tuonne 2000-luvun alkuun asti, mutta on kääntynyt nyt sitten laskuun. Ja tämä on varmaan yksi teidän keskeisiä ongelmia myöskin siinä potilasaineistossa. Mä katsoin tuosta Finriski-aineistosta, että mikä on se porukka, joka on kaikissa korkeammassa riskissä, että mikä niitä erottelee. Niin siellä on tietysti vähän korkeampi kolesteroli, vähän korkeampi verenpaine, jotka selittää osan siitä, että kuka on korkeassa riskissä saada sydäninfarktin, kuka ei. Mutta tupakointi oli kaikista keskeisin. Niistä, jotka oli siellä korkeammassa riskissä, niin heistä tupakoi 80%, jotka oli matalimmassa riskissä, heitä tupakoi 10%. Että jos ajattelee nyt sitten teidän työtä, niin jos mitään mahdollisuutta tähän tupakointiin vaikuttaa, niin sieltä tulisi kaikista suurimmat hyödyt niin kuin sairauksien ehkäisyn osalta. No, vapaa-ajan liikunta on ilahduttavasti lisääntynyt, ei ehkä niin paljon enää viime vuosina, mutta siinä on selvä nousu. Ja vapaa-ajan liikunta myöskin naisilla lisääntynyt. Nyt tuo naisten ja miesten vapaa-ajan liikunta suurin piirtein samalla tasoilla. Menneenä vuosikymmenen liikunta oli enemmän miesten puuha kuin naisten puuha, mutta nyt se on 50-50. No, tässä on sitten tämä diabeteksen ehkäisytutkimus, joka varmaan teidän työhönne myöskin liittyy. Tässä oli tutkimus, jossa otettiin korkeassa diabetesriskissä olevia henkilöitä interventioryhmään tai tämmöiseen tehostetun hoidon ryhmään ja niin kuin normaalin terveydenhuoltoryhmään. Ja idea oli se, että lisätään liikuntaa,
väennetään tyydyttyneitä rasvoja, lisätään kasvisten hedelmien saantia ja pyrittiin vaikuttamaan ylipainoon. Ja noin kahden vuoden intervention jälkeen noin 60% kakkostyypin diabeteksista pystyttiin ehkäisemään. Se interventio lopetettiin tuossa kahden vuoden kohdalla, mutta tämä näyttää edelleen jatkuvan tämä eroton interventiokontrolliryhmän välillä. Sitten sitä analysoitu niin, että ketkä on pystynyt tekemään noita muutoksia, niin miten se on vaikuttanut. Jos ei pystynyt tekemään yhtään muutosta, niin 8% sai diabeteksen. Ja jossa pystyy tekemään kaikki 5 muutosta, joita suositeltiin, niin heistä ei kukaan saanut diabetesta. Että sitä kakkostyypin diabetes on aika pitkälle ehkäistävissä. Ei ihan kokonaan, mutta aika pitkälle. Että tämä on nyt meidän terveydenhuollon yksi niistä isoista haasteista ja mahdollisuuksista. Tähän liittyy vielä sellainen ilmiö, että mulla ei ole siitä kuvaa, mutta noin kakkostyypin diabeettista sairastavista noin puolet tietää, että heillä on diabeettis. Ja toinen puoli ei tiedä. Että ne oireet siitä diabeteksestä tulee itse asiassa aika myöhään, että se potilas niin kuin oireiden perusteella hakeutuu hoitoon, mutta se sokeritasapaino yllää siellä verisuonissa jo ja paljon aikaisemmin. Että noin sokeritasapainot kyllä kannattaisi olla aikamoinen rutiini perusterveydenhuollossa. No miten tässä on sitten käynyt? Suomessa sepelvaltimo tauti on vähentynyt noin 84%, Pohjois-Karjalassa vähän enemmän kuin koko Suomessa. Aloitettiin tuolta 700 000 miehestä ja nyt ollaan tuolla 100 pintaan. Ja tämä koskee nyt siis alle 64-vuotiaita. Sitten mä oon pohtinut, että mihinkä tässä pitäisi päästä, mikä olisi niin kuin se sopiva tavoite. Ja mä oon enemmän määrin ruvennut ajattelemaan, että ei oikeastaan kenenkään tarvitsisi kuolla sydäninfarktia alle 64-vuotiaana tai aivohalvaukseen. Että tuo voisi ihan hyvin olla tuo tavoite 0. Ja naisten osalta me itse asiassa ollaan jo aika lähellä sitä, mutta miesten osalta ei. No tuossa on vähän laskettu sitten, että mitä tämä sepelvaltimotaudin lasku on sitten tarkoittaa niin kuin numeroissa verrattuna siihen, että ei olisi tapahtunut näitä muutoksia. Niin siellä on yli 200 sydän- ja verisuonitauti kuolemaa vähemmän, 130 sydänkuolemaa vähemmän, 300 000 sydäninfarktia vähemmän verrattuna siihen, jos tämä ehkäisytyö ei olisi onnistunut. Ja sitten tuossa on vuosittain noin 15 000 sydäninfarktia vähemmän kuin mitä jos näitä muutoksia ei olisi tapahtunut. No tässä on sitten kysytty, että kuinka paljon tästä sepelvaltimotaudin laskusta voidaan selittää näillä riskitekijämuutoksilla. Ja tämä musta viiva on tuo sepelvaltimotaudin lasku kuolin syyrekisteristä katsottuna prosentteina. Ja sitten nämä punainen viiva on kuinka paljon kolesterolin lasku, verenpaineen lasku, tupakoinnin väheneminen yhteensä selittää tuosta laskusta. Ja se on 70-luvulla lähes kokonaan tuon sepelvaltimotaudin laskun selitti noiden riskitekijöiden muutos. Jos me katsotaan tuosta 80-luvun alun jälkeen, niin siinä on selvä käppi. Riskitekijät ei selitä kokonaan tuota sepelvaltimotaudin laskua. Suomalaisessa yhteiskunnassa kolesterolin merkitys on tässä kaikista tärkein. Sitten tässä on tupakoinnin vähenemisen ja verenpaineen alenemisen merkitys, ja tässä on siis ne laskettu yhteen. No mikä selittää tuon käpin tuosta? Sen selittää parantunut hoito. Silloin 70-luvulla, kun mä
olin lääkärikoulussa, niin kyllä sepelvaltimo tai sydäninfarktipotilas oli semmoinen, että ei sille paljon mitään hoitoa ollut. Eikä ollut oikein sepelvaltimotautipotilaallekaan. Että ne selvisi, jotka selvisi ja kuoli, jotka kuoli. Mutta 80-luvun jälkeen meillä on tullut koko tämä koronarikirurgia, tämä stentit ja lääkkeet ja niin edelleen. Että se on nyt oikeasti vaikuttanut tuohon hoitoon, tuohon kuolleisuuteen oleellisesti. No, tietysti nämä riskitekijät ja kuolemat ja taudit ei ole niin kuin ainut asia elämässä onneksi. Tässä on mitattu vähän sitten tällaista positiivista terveyttä, että ne, jotka kokee itsensä melko hyväksi tai erittäin hyväksi terveytensä puolesta, niin se on tässä ikäryhmässä noussut 30% noin 60%. Jos katsoo sitten suhteessa näihin muihin tauteihin, niin verenkiertoelinten sairaudet on pudonnut näin jyrkästi. Kasvainkuolleisuus on myöskin pudonnut, jossa on siis screening, tai tämä seulonta ja parantunut hoito, tapaturmat ja väkivallat. Se, mikä edelleen menee huonoon suuntaan, on tämä alkoholitaudit ja tapaturmaiset alkoholimyrkytykset. Se on nyt oikeastaan ainut näistä tappavista riskitekijöistä, joka on mennyt vuosikymmenet huonoon suuntaan. Nyt mielenkiintoista nähdä, mitä tässä alkoholipolitiikassa tapahtuu. Ihan viime vuosina tuo alkoholikuolleisuus on mennyt alaspäin, joka seuraa aika hyvin myöskin kokonaiskulutusta. No, tällä perusteella suomalaiset on saanut noin 10 lisää elinvuotta 70-luvulta lähtien. Ja sotien jälkeisestä ajasta noin 20 elinvuotta. Ja yksi kysymys on se, että minkälaisia elinvuosia ne on sitten ollut. Ja tässä on nyt katsottu 80 ja 2000 väliä. Ja tämä osuus on se, että ne on sairaana tai toimintarajoitteisia. Ja nähdään, että suurin osa näistä elinvuosista, tai lähes kaikki näistä lisääntyneistä elinvuosista, on terveitä elinvuosia. Silloin 80-luvulla pohdittiin paljon sitä, että jos ihmiset elää pitempään, niin tuleeko meillä enemmän sairaita ihmisiä, niin ei näytä käyvän. Vaan että nämä vakavat taudit siirtyy tai pysyy siellä myöhemmissä elinvuosissa. Kiitoksia. No niin, nyt olisi vielä pieni hetki aikaa kysymyksille. Videoiden päässä onko? Tämä, mikä nyt herätti ihmetystä itsessäni, niin kun sanoit, että 1 miljoona suomalaista käyttää verenpainelääkettä ja vain 40% on niin kuin hoitotasolla, niin siinähän on Kela-korvausten määräkin aika lailla melkoinen. Miksi näin? Hyvä kysymys. Tosiaan en tiedä. Mutta kyllä kai siinä on tämä kliininen käytäntö. Siis se, että jos muistelee sitä aikaa, kun itse oli terveyskeskuksessa lääkärinä, niin oli kohtuullisen helppo aloittaa se ykköslääke, jos ei se purru. Se kakkoslääkekin oli kohtuullisen helppo. Sitten sen kolmannen lääkkeen kohdalla rupesi jo miettimään, että mihinkä se raja sitten laitetaan. Jos tarvitsisi neljännen lääkkeen, niin sitten jo teki mieli lähettää sen niin sairaalan jatkotutkimukset. Se on varmaan yksi niin kuin lääketieteellisen kulttuurin asia, että pelätään sitä monilääkettä niin kuin turhan takia. Ja toinen asia on sitten se, että kun maailmalta tulee jokin keksintö, joka keksintö tai villitys tai idea, mikä nyt liekään, ja kun se valtaa alaa niin kuin tämä karppaus, niin sillä on melko lailla niin kuin voimakas vaikutus väestön terveyteen. Joo, kyllä näin on, että nyt viimeinen villitys tai karppaus on hyvä esimerkki. Että nyt on aika mielenkiintoista katsoa, että miten se nyt sitten jatkuu ja
vaikuttaako se näihin kuolleisuussairastuvuustilastoihin. Et periaatteessa, jos se on pysyvä ilmiö, niin pitäisi ruveta vaikuttamaan. Että erityisesti nuorimmissa ikäryhmissä se pitäisi näkyä aika nopsaankin. Että noin kolesterolitason muutos ylös tai alaspäin, niin se heijastuu noin 2 vuoden päästä sitten näihin tauteihin. Että miten käy, niin me tiedetään se ehkä niin kuin 20-luvulla. Mutta siitä esityksestä se heijastuu loppujen lopuksi se, että suomalainen nainen on terveempi kuin suomalainen mies. Kyllä, se johtuu pääsääntöisesti siis sydäntautiasioista niin, että naiset sairastuu kyllä niihin samoihin tauteihin, mutta noin 10 vuotta myöhemmin. Ja siinä on erilaisia selityksiä olemassa. Ehkä se kuitenkin yksi keskeinen on tämä hormonitasapaino. Ja naisilla tämä HDL-kolesterolin taso on vaihdevuosiin asti niin kuin korkeampi kuin miehillä, joka on yksi selitys. Ja toinen on ainakin tähän asti ollut tämä viinajuonti, joka myöskin aiheuttaa erilaisia sairauksia. Ja kolmas asia tähän asti on ollut, että miehet on tupakoinut enemmän kuin naiset, mutta sekin on nyt muuttumassa sillä tavalla, että nuorisosta tytöt ja pojat tupakoi yhtä paljon. Mutta hyvä teille naisille. Hyvämme naiset ja hyvä te muutama mies. Eli jokainen päivä päättyy uneen. Ja ennen kuin päästetään uniprofessori kertomaan, että millä tavalla se uni saavutetaan, niin tuossa olisi kahvia ja